On tottunut siihen, että asiat hoidetaan kunnolla eikä hutilla. Joo, totta kai. Mä voin auttaa sua, jos sä haluat. Ai niinkö? No eihän tosta kapinesta mitään haittaa mun huoneessa. Kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkeitä. Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Vain taivas on rajana. Ekaksi katoo muija ja sitten katoo ruuvarit ja nyt on... Kyllä sä oikein naput. Mun auto on kadonnut. Kengänkuva persuksiin. Hyvää yötä. Niks naks, henki pois. Sä et kyllä vaikuta oikein innokkaalta kylpylälähtiöltä.